I keep thinking you'll come back to me. Garmin E-Trex Touch 35 GPS-laite. Päävalikko on vähän muuttunut. Tällä näkyy erilaisia profiileita, esimerkiksi vaellusta varten tai sitten geokätkelyä varten. Ja täältä sitten kun valitsemalla geokätkelyn pääsee katsomaan karttaa ja geokätköjä. Karttaa ei voi suoraan tästä näkymästä vierittää, vaan ensin pitää siirtyä vieritysmoodiin, jolloin karttaa pystyy rullaamaan. Karttaoperaatiot on ihan kohtuullisen nopeita tällä peruskartalla, mikä tämän GPS mukana tulee. En ole tähän nyt maanmittauslaitoksen karttaa ladannut sen tarkemmin testiä varten. Ja sitten geokätkötietoja pääsee tarkastamaan normaaliin tapaan valikoista. Tässä mulla on nyt 250 000 kätköä ladattu, jotka tulee tämän laitteen mukana. Ja tällä tavoin päästään navigoimaan kätkölle, joskin tässä nyt ei ole satelliittiyhteyttä. Täältä löytyy tämmönen jännä valikko. Tämän tarkoitus ei ole täydellisesti selvinnyt, mutta tässä ilmeisesti ajatus on, että tällä voi nauhoittaa suorituksia. Täältä voidaan pysäyttää ja tyhjentää jälkilogin, jonka jälkeen kun menee tähän kartalle, niin valikko, tai tämä alkaa uudestaan tämä ajan mittaus. Täältä pääsee myös takaisin päävalikkoon ja päävalikosta pääsee sitten asetuksiin, josta pystyy muokkaamaan erilaisia asetuksia. Uutuutena tässä on Bluetooth, ja tämän Bluetooth-ominaisuuden avulla GPS pitäisi pystyä yhdistämään puhelimeen, jolloin tekstiviestit ja muut ilmoitukset saisi tähän GPS-laitteeseen. Ikävä kyllä se ei toiminut testissä. Ja sitten valikosta löytyy vielä lisää toimintoja vähän perinteisemmän näköisellä ulkoasulla. Tässä GPS-laitteessa on myös saatavilla niin sanottu Classic-moodi, jolloin alkunäkymä muuttuu perinteisemmän näköiseksi Oregonista tutuksi näkymään. Ja vierittämällä tältä kartalta saa tosiaan näkyviin matkamittari ja kompassi.